pelintekijän paikalla, jättää kiekon kuitenkin Samuli Valvistolle. Valvisto, Iivaa Nurmi kantaa. Savalo ja Nurmi kantaa. Toimittaa kiekon maalin lukkia, no pääsee ohjaamaan ja sitten on irtokiekossa Aleksi Järvinen. Ja Järvinen iskee kiekon maaliin. Ja Lohi painat siirtyvät ottelussa 1-0 johtoon. Ja tuli kuuma. Aleksi Järvinen painaa kiekon häkkiin ja jatkaa maalin mättäilyään. Aleksi Järvinen eilen tehot 4+1 ja nyt kauden 16 täysosumaa ja kauden 21. tehopiste tähän sävyyn. Se sieltä tulee, Veini Vehviläiseltä tulee irtokiekko siihen ja Aleksi Järvinen on kärppänä paikalla ja iskee kiekon häkkiin. Aleksi Järvinen, joka voitti viime keväänä Bluesin A-nuorissa Suomen mestaruuden ja iski hurjat tehot 43 otteluun 48 tehopistettä. Ja nyt ensimmäinen. Julius Nättinen hakee hyvin siihen Samu Markkulalle. Markkula, hyvä syöttö Antoselle. Nyt on Antosella maali paikka ja Antonen harhauttelee ja herkuttelee ja iskee JYP Akatemian tasoitusmaalin ja peli on 1-1. Komea maali kaiken kaikkiaan. Samu Markkulalta erinomainen ruokinta siihen keskustaan ja 19-vuotiaalle Ilves Kasvatille avautuu loistava maalipaikka ja Antonen ei erehdy vaan iskee tämän kauden 8. täysosumansa ja piste on Antoselle kauden 31. Tähän tapaan se tulee. Siellä on maalin sisällä JYP Akatemia pelaajista Olli Aitola, mutta se ei tähän tilanteeseen millään tapaa vaikuta. Tässä vielä joo, se Antosen taidon näyte sinne yläpeltiinhän se kiekko elähtää ja JYP Akatemia tasoihin. Juutinen on pelannut urallaan 6 SM-liigaottelua HIFK riveissä. Tällä kaudellakin yksi peli. Liikan puolella HIFK riveissä nyt tulee kuitenkin Topi Nättinen ja tulee taitavasti siihen maalipaikkaan ja iskee JYP Akatemian 2-1 johtoon. Ja kyllä oli komea maali 20-vuotiaalta JYP kasvatti Topi Nättiseltä. Todella tyylikkäät harhautukset ja haasto siihen keskustaan ja laukaus yllättää Joona Partasen. Sieltä viedään vettä korvasta ja Robin Saari jää kakkoseksi. Tässä tilanteessa, kun nuorten maailmanmestari nakuttaa kiekon häkkiin, se on Topi Nättiselle tämän kauden 13 täysosuma. Siirtyi pääkaupunkiseudulta Jyväskylään kehittymään. On isokokoinen fyysinen puolustaja. Vähän tuollainen Olli Malmivaara tyylinen pelityyli. Nyt lähtee sitten todella hyvä laukaus sieltä Topi Nättiseltä ja sinne se kilahtaa. Etukulmasta se painuu sisään. Taikuri Topi Nättinen iskee illan toisen maalinsa. Ja JYP Akatemia siirtyy 3-1 johtoon. Maalintekijänä 20-vuotias JYP kasvatti. Topi Nättinen, komea laukaus pienestä kulmasta sinne etukulmaan. Etuylänurkkaan se sinne helähtää. Ja JYP Akatemia 3-1 johtoon. Henrik Kanniselta loistava kaksinkamppailun voittaminen. Ja sieltä. Jaa, katsotaan uudestaan sen etukulmaan. Kyllä se sinne Partasen alle pomppii ja kyllä Topi Nättisen illan toinen osuma näkee päivänvalon. Ja JYP Akatemia kahden maalin karku matkalle. Tilanne nyt 3-1. Valvisto voittaa tärkeän aloituksen. Savalo ja Nurmi kantaa. Nyt pitäisi saada paine välittömästi sinne hyökkäysalueelle. Sitä ei kuitenkaan tapahdu. Heittääkö Topi Nättinen nyt sitten Aattu Tempu tähän kamppailuun? Kyllä heittää. Topi Nättinen kruunaa lauantai-iltansa kypärätempulla. Ja JYP Akatemia voittaa tämän kamppailun. Se ottaa kauden 6. voittonsa Jakko Vantaasta. Ja jatkaa voittoputkeaan 4 ottelun mittaiseksi. Topi Nättiseltä loistava suoritus ja kypärätemppu. Ja saatiinhan sinne yksi lippiskin jäälle suuren maailman tyyliin. Ja Topi Nättiselle kauden 15 täysosuma ja kauden 30. tehopiste. Siinä oli kaverit hoitanut eilen hienon voito Kouvolassa ja tänään päätettiin, että täydennetään 9 pisteen viikkoja. Onnistuttiin aika täydellisesti. Mites toi oma suoritus, Topi? 3 maalia tänään ja muutenkin todella, todella vahvaa pelaamista niin puolustusalueella kuin hyökkäysalueellakin. Kyllä joo, että se on. Itse annan tässä näyttöä koko ajan tuonne liikaa ja sinne haluan,
haluan päästä pelaamaan ja se vaatii täällä onnistumisia molempiin suuntiin. Tietenkin tehoto hyviä, niistä saa itseluottamusta ja totta kai hieno tehdä 3 maalia, mutta varsinkin just siihen on pyritty siellä liigan puolella, että puolustuspeli olisi myös kunnossa ja hyvä, jos se näytti siltä, että sekin toimii. Kyllä se Topi näytti siltä tänne selostamoonkin. Erittäin vahva peli tänään sulta. Myös joukkueelta 4 ottelun voittoputki nyt. Millainen meininki tuolla on joukkueen sisällä tällä hetkellä? Kyllä siellä on hyvä meininki. Et nyt on päästy tosiaan siitä vähän huonommasta vaiheesta näihin voittoihin kiinni. Ja kevät lähenee ja koko ajan tietää, että se kotietu ja 3. paikka on meille saavutettavissa. Ja totta kai siellä on reeneissä hyvä fiilis, kun voitetaan. Ja varsinkin tämmöisen voittoputken, niin nyt vaan pitää siitä kiinni. No, tämä oli tietenkin kauden 6. voitto jo Kiekkovantaasta. Millainen peli tänään nähtiin tuolla? No se oli ihan oikeastaan semmoinen, mitä odotettiin, että jos me vaan pystytään pelaamaan omalla tasolla ja ei oteta liikaa jäähyä, että kaveri ylivoimalla on tehnyt meitä vastaan maaleja, että silloin meidän peruspelaaminen riittää ihan varmasti niin kuin riittikin nyt, että siihen keskityttiin, että ihan normaali peli ja se riittää varmasti, kun kaikki vaan onnistuu siihen. Tänään sä pelasit laitahyökkäjänä, sut on totuttu näkemään ehkä enemmän tuossa sentterin roolissa. Miten se laitahyökkäjä tontti tänään, miltä se maistui? No joo, siis tavallaan sentterinä totta kai haluaisin pelata, mutta siellä pelataan mihin coachit käskee. Tietenkin, että tulin tänä aamuna vasta pikahälytyksellä tuohon, niin oli turha lähteä sekoittamaan noita valmiita kenttiä, mitkä eilen toiminut, niin tavallaan se oli vähän semmoinen pakkoratkaisu, mutta totta kai haluan pelata keskellä. Kiitoksia Topi tästä näin ja ei muuta kuin tsemppiä jatkoon sekä Mestiksen että liigan puolelle. Kiitos paljon. Tervetuloa JYP Akatemian ja Kiekkovantaan välisen ottelun lehdistötilaisuuteen. Aloitetaan, tai itse asiassa kerrotaan tilanne tulos on ensin, eli JYP Akatemian Kiekkovantaan kamppailu päättyi tänään 4-1 kotijoukkueelle. Aloitetaan vierasjoukkue Kiekkovantaan päävalmentaja Jami Kaupin kommenteista illan ottelusta. Joo, kolmas peli, niin kyllä se rupesi näkymään tuossa ainakin ottelun lopussa. Isoja kuormia, kuormitusta pelaa tietyt pelaajat, mutta olihan tämä ihan erilainen peli niin kuin eilen 8-2 voittopelin jälkeen, että JYP on jalkava joukkue. Alussa heillä ei ollut ihan se, mitä me oletettiin, että me tullaan jäämään täällä niin kuin luistelussa ihan täysin, mutta saatiin se ensimmäinen maali, niin se on kumma miten se joukkuetta niin kuin nostaa ylöspäin. Mutta mitä pitemmälle peli meni, niin kyllähän se JYP Akatemian laadukkaampi avauspelaaminen, keskialueen ylittäminen, se vaan korostui. Toki se, että otettiinko me yhtään jäähyä, todennäköisesti ei taidettu ollakaan. Siinä mielessä niin kun kurinalaisesti pojat pelaa, että nuoria pelaajia on paljon, mutta toisen erän ensimmäinen maali, niin puolustuksen piikkihän se menee ja kolmas maali sitten menee 0-3 maalivahdin selän kautta sisään, niin, on, niin kun ei tämmöisissä peleissä, kun me pelataan selkä seinää vasten, niin tuommoisia maalia ei saa päästää ja siinä sitten tehtiin päätös siihen, että Ville Salminen otti mestisdebyyttinsä, vaihdettiin maaliin ja vähän herjeltiin samalla siinä joukkuetta vielä, että vielä taisteluun pyritään ja se ei se vaan tänään sitten tänne enempää meille riittänyt, että kyllä täys tunnustus JYPille, että hyvä joukkue ja ansaitsi voittonsa. Seuraavaksi sitten JYP Akatemian päävalmentaja Jukka Ahvenjärvenen kommentit. No olihan se selvä, että haasteellinen lähtö tähän otteluun, että eilen erittäin kova mittaus tuolla Kouvolassa ja valmistautuminen kuitenkin aloitettiin eilen heti siellä pelin jälkeen, huolelliset huoltotoimenpiteet ja ravinnot ynnä muut ja aamulla käytiin aika tarkkaan läpi Kiekko-Vantaan pelaamista ja pyrittiin pureutumaan tärkeisiin kohtiin ja ne asiat siellä toteutui, mutta se, että alusta ei ollut se jalka ihan sellainen, että olisi pystytty tuohon vahvaan liikkeeseen mitään, ja kääntöpelaamiseen, mitä Kiekko-Vantaa teki tänään. Niin, ja vois niin kuin kompata meidän aikaisempiin kaikkiin peleihin, mitä ollaan pelattu, että erittäin tiiviitä pelejä, että pienillä marginaaleilla on ne, että joutuu niin kuin kamppailemaan tosissaan. Ja siihen me jouduttiin tänään oikeasti pumppaan tuolla vähän erätauolla vähän lisää virtaa tuohon joukkueeseen. Niin tietenkin 3 pistettä, niin se oli se tärkeä juttu, mitä tästä pelistä haettiin. Ja tietenkin koko viikko sitten, niin 9 pisteen viikko, niin siitä pitää olla tyytyväinen. Ja tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Nyt tarvitsee vähän palautua ja huoltaa oikeasti itteensä ja mennä seuraavaan ensi viikkoon kohti, missä on seuraava 3 otteluviikko. Kiitos. Sitten annetaan puheenvuoro paikalla olevalle medialle. Onko
medialla kysyttävää. Ei ole. Tähän on näihin kuviin, näihin tunnelmiin on hyvä päättää. Kiitos seurasta ja ei muuta kuin tervetuloa mukaan sitten keskiviikkona, kun JYP Akatemia kohtaa kotonaan pelitat.